Tervetuloa tänne Turun Ruissaloon ja Ruisrockiin. Täällä siis alkaa nyt Ruisrock tänään, eli ensimmäistä päivää 3-päiväinen festari on kyseessä. Ja Ruisrock järjestetään siis jo 52. kertaa ja on loppuun myyty. Ja mikä olisikaan hienompi tapa aloittaa tämä meidän MTV Uutiset Liven artistihaastattelukierros, kun ottamalla tähän jututettavaksi Suomen tämän vuoden Euroviisu-edustajan, eli Kääriän. Moikka Kääriä, hei miten menee? Morjesta, hei oikein hyvin menee. Kohta mennään rokkaamaan Ruissin lavalle, legendaariselle festarille, niin tosi hyvä fiilis, odotan innolla. Ja hei, sä juuri julkaisit, että sulla tulee syksyllä Euroopan kiertue. Kerropa siitä. No näin pääs käymään. Kyllä kato, kun jengi on niin janoisia ja nälkäisiä, niin kyllähän meidän täytyy antaa vähän Euroopallekin silleen. Se oli vähän tarkoituskin silleen, että tehdään Suomessa nyt tää kesä. Hommia, on totta kai yksittäisiä ulkomaankeikkoja, mutta tehtäisiin niin loppuvuonna sitten Euroopan kiertoja. Ja se oli aluksi vähän isompi, mitä me suunniteltiin, ja päädyttiin vähän, että vedetään vähän pienemmäksi sitä kiertuetta, että ei magia mahan täydet. No näinpä. Hei, tuleeko mieleen jotain festarimuistoja ihan festarikävijänä tai sitten artistina? Minkä tyyppistä? No voi kuule, on niitä on paljon mitä viittii kertoa ja mitä ei. Mutta kyllä mä muistan Ruississa joku vuosi takaperin lähdin katsomaan semmoista bändiä kuin Public Enemy. Ja mä olin ihan väärän lavalla. Mä katsoin Veronika Mazzioa ja mä odotin, että milloin se bändi alkaa soittaa, kunnes tuli kavereit sinne anniskelualueelle sisään ja kysyi, että milloin tää bändi alkaa soittaa, niin sanoi, että ne soitti tossa viereisessä lavalla just. Ja se oli ainut bändi, mitä menin kattoo ja mä en koskaan nähnyt niitä. Et silleen vähän surulliset muistot, mutta siitä tuli hyvä tarina. No niinpä. Hei, viime aikoina on uutisoitu paljon siitä, että artisteille heitetään lavalle mitä erikoisimpia asioita. Muun muassa siis artisti Pink on saanut faniltaan fanin äidin tuhkaa pienessä muovipussissa lavalle. Ja sitten Pepe Rexaa esimerkiksi on heitetty puhelimella päähän. Siitä tuli vähän silmäkulma mustaksi ja joutui käymään tikattavanakin. Niin mitä asioita sulle on heitelty lavalle? No siellä on vaikka mitä, ihan näitä kliseisiä asioita ja paljon tulee nyt näitä koruja lentelee ja kolikoita lennellyt, pulloja ja ne on aika ikäviä kun ne lentelee, koska ne saattaa ensinnäkin vahingoittaa katsojia johonkin takaraivoon tai sitten meidän kruuta johonkin silmäkulmaan, niin se on vähän ikävä homma. Toivoisin, että jengi ei heittelisi sinne lavalle, oli sitten pehmolelu tai ei, niin ei heittelisi. Mä käyn kyllä hakea sitten ne sieltä, jos tarve vaatii, mutta paljon tullut kaikki kivoja lahjoja ja tällaisia kylttejä ja muita. Onko sattunut siis jotain haavereita tai vaaratilanteita tämän heittelyn vuoksi? No kyllä, me tuossa joku aika sitten oli tilanne, että siellä lensi aika paljon kolikoita, niin joutui väistellä ja mä vähän vitsillä myös murjasin siihen, että tää keikka oli tässä ja mä lähdin hetkeksi menee sieltä ja tulin minuutin päästä takaisin, niin kyllä yleisö oli sitten rauhoittunut, että mun mielestä toi kulttuuri pitäisi jättää kokonaan pois tästä hommasta. Se on aika ikävää niin kuin kaikille, jotka haluaa tulla katsoa keikkaa ja sitten jos artisti peruu sen keikan, niin aika monet jää sitten se näkemättä. Hei, mä kuulin, että sulla on ilmeisesti joku ainakin tulossa tai onko jo tämmöinen roinahuone, mihin sä siis keräilet kaikenlaista tavaraa, mitä sä saat faneilta, niin onko tämä totta? On. Siis mä sanoisin, että se on niinku fanihuone niin sanotusti ja mulla on sellainen, se on tällä hetkellä todella täynnä kaikkia fanien antamia tavaroita. Mä pyrin kyllä laittaa se jossain vaiheessa tikkiin, mutta tällä hetkellä aikataulu on aika niinku rajallinen ja ei hirveästi ole aikaa, en kerkeä edes niinku muutenkaan kämppää laittaa kuntoon, mutta sitten kun se aika tulee, niin mä aion tehdä siitä kiva juttu ja laitan sitten someen tai jonnekin näytän, millainen siitä tuli. Lepo ja palautuminen on varmaan avainasemassa, kun keikkaillaan tiiviisti ja on paljon keikkoja eri paikoissa, niin miten sä palaudut? Mitä keinoja sulla on? Välillä siis peruskeinohan on se nukkuminen, että se on se toisaalta, että tällä hetkellä hirveästi just ei ole aikaa edes semmoiseen niin kuin yksinoloon tai siihen, että sä pystyt hengailla vaan itseksesi. Mä toivoisin, että jossain vaiheessa mä saisin sen niin kuin jotenkin balanssin itselle tähän artistiuraan, koska tää on ollut kuluttavaa, mutta hyvin kivaa, mutta se, että jaksaisi pitkään tehdä tätä, niin tarvii myös sitä palautumista, niin kyllä se on kaikki safkahommat ja tollaset, niin kuin, mitkä pitäisi hoitaa kuntoon ja ne ei aina ole niin mallillaan ja sitä ajattelee, että kyllä mä pärjään, mutta sitten kun seinä tulee vastaan, niin sitä saakin ihmetellä, että miten tästä jatketaan. Niin Euroviisujen jälkeen sun suosio viimeistään räjähti, niin mikä siinä suosiossa on ollut kaikista raskainta? Ehkä raskainta on tietyllä tapaa se, että jengi ei hirveästi anna armoa tai silleen, että
jokainen asia, mitä mä sanon, mitä mä teen, niin niistä niin kuin joku pahoittaa mielensä. Se on mulle itselle henkkohtaisesti välillä aika raskasta, koska mä en ole pahantahtoinen ihminen enkä sellainen, niin vähän tuntuu, että väkisin yritetään vääntää jotain niin kuin negatiivista. Se on mun mielestä ikävää ja näin. Ja sitten toinen on ehkä se, että niin kuin kaikki toi kuvailuhomma ja kaikki, että sä menet kauppaan, niin sua ei anta rauhassa ostaa vaikka sitä patonkia sieltä ja jengi tulee vaan ottaa susta kuvaa ja lähtee menee ja kysymättä. Niin noi on itselle silleen aika ikäviä asioita. Ei siinä ole mitään väärää, että tulee pyytää fanikuvan, se on tosi jees. Tai silleen tietysti tiettyyn pisteeseen, niin kuin silleen, että ihmiset vois ajatella, että anna mä otan vielä sunkaan yhden kuvan, mutta kun siellä on tuhansia ihmisiä, jotka sanoo sen saman, niin ei siinä hirveästi aikaa niin kuin pysty siihen käyttämään liikaakaan, koska niin kuin sanoin, aikaa menee tällä hetkellä paljon musan tekemiseen, keikkailuun, just se, että joskus pitäisi levätäkin ja tällä lailla. Niin, mutta tämä on tätä ja paljon niin kuin, täytyy opetella itsekin niin kuin olet tämän asian kanssa ja reenata menee, niin eiköhän tästä hyvä tule. Miten sun perhe ja läheiset ystävät suhtautuu sun suosioon? No mikäs niistä? Totta kai siis vanhemmathan on, no, totta kai ne on iloisia ja niin kuin ylpeitä tästä asiasta ja tosi moni on myös huolissaan tai silleen, että ei mulla ole siis mitään hätää, mutta kyllä mä ymmärrän sen, että välillä on poissa oleva, kun sua viedään joka paikkaa ja tällä lailla, niin mulla on hyvät frendit, hyvä perhe, rakastan heitä, niin totta kai hekin niin kun välittää ja on silleen, että onko kaikki kunnossa, niin toi on oikeastaan se, miten ne tässä on messissä ja en mä tarvii enempää kavereita tai näin. Sä sait kesäkuussa tunnustusta Vantaan kaupungilta, eli sun kotikaupungilta. Sait siis tämmöisen Vantaa-mitalin tunnustuksena tästä sun työstä. Ja sitten myös ilmeisesti vuodeksi vuokra-asunnon. Niin kerro siitä. No joo, oikeastaan siis sehän oli niin sanotusti kaupallinen yhteistyö. Että monihan luuli se, että se asunto tuli niin kuin näin mulle, mutta ei tule. Että se vaatii multakin omaa duunia, mitä mä annan Vantaan kaupungille. Totta kai mä ymmärrän tiettyjä juttuja, mistä jengi vaikka siihenkin lähti reagoimaan, mutta pitää loppupeleissä ymmärtää, että tuolla luodaan myös Vantaalle, kaikille niille niin kuin ihmisille ja koko sille hommalle niin kuin hyvää myös. Et mä oon nyt vuoden siinä ja katsellaan sitten seuraavaa paikkaa ja kiitos Vantaalle siitä ja totta kai jos toi olisi mahdollista kaikille tai mä pystyisin järjestämään jengille asuntoja, niin mä tekisin sen saman tien ja tällä lailla. Mutta elämä väli pyörii vähän tällä lailla ja näin, mutta ehkä moni vähän käsitti myös väärin ton asian, että miten se meni. Et ei se ollut vaan viisujen takia, että me annettiin asunto, vaan se oli ihan niin kuin palkka niin sanotusti. Elokuusta pääsit sillä tavalla vallottamaan Olympiastadionia, että lämmittelet Kaija K:ta siellä hänen stadion keikallaan, niin miltä se tuntuu? Hei, Kaija on legenda. Mä oon siis tällä hetkellä kuunnellut tosi paljon Kaijan musaa. Itse asiassa täälläkin tuossa ennen kuin tultiin, niin kuuntelin Bäkkärillä Kaijaa. Se on mulle tosi iso kunnia. Mä katson Kaijaa ylöspäin ja hienoa päästä tapaa Kaijaa ja lämmittele sen lauteet. Lämmin kiitos Kääriä haastattelusta ja nautin Ruissin keikasta. Kiitos paljon. Kiitos. Ja sitten me mennään MTV.